Joo, eli uutta videota taas. Tää on nyt toka osa tätä meidän Superbike-haasteet videota. Elikkä jos et oo eka osaa nähnyt, niin kannattaa katsoa, se on tuolta noin löytyy. Ja tosiaan siinähän joukkueena oli mä ja Lauri vastaan Felix ja Samppa. Elikkä seniorit vastaan juniorit. Ja viime videossahan tilanne päättyi tämmöiseen tilanteeseen. Elikkä nyt jatketaan siitä. Kick It on tämän pelin nimi. Elikkä tämmönen futispeli. Pitää vetää tähän näytölle. Ja tuolla on tommonen kone, joka katsoo mitä tapahtuu. Juniorit aloittaa tässä näin ekana. Joo. Arkade. Arkade. Oi huh. Nyt lähtee. Jai jai. Ei oo selvä voitto näille. No niin. Felix on niin hyvä futikse. Felix on kattunut tämän pidempään. Jep. Score 3. Aikaa minuutti jäljellä. Näillä näin. Näin. Oi oi oi. Sieltä. Kyllä meillä on ehkä laremaa mahdollisuudet. Oi oi oi, seinän kautta. 5 sekkaa aikaa. Hei, nyt ei ihan lasketa, se oli noin läheltä. 8 pistettä. 7 pistettä. Ei, vika ei lasketa. Okei, Lare, sit on meidän vuoro. Noniin, ja nyt lähtee kamera mulla. Nyt kyllä voi. Noniin, mulla on luottoa teihin kyllä. Mulle ei. Noniin, valitkaapa sieltä arcade. Noin. Sit sieltä paineet. Ui, ja tuli oikee peli. Let's go. Ei, mitä? Noin nytte. Nyt laski. Noin sieltä ylhäältä tulee. Ui, Markku hakee nää. Ei, nyt on koko ajan niin lähellä. Ei, nyt äkkiä. Ei, Markku! Ei laskettu, ei laskettu. Ei laskettu. No okei, jos toi laskettiin, niin meidänkin laskettiin. Noin. Oi. Viisi pistettä, te saatte 7. Kaikki oli legitisti laskettu, hei. Te saatte 7, saatiin 5. Hei, nyt. Oli tosi tasainen peli. Hitsin. Voi ei. No nyt on Kick It -futispeli pelailtu. Tätä kannattaa tulla pelaajassa Superparkissa. Kyllä. No ja sit kun ollaan suoritettu toi futis, seuraavaksi on Jenkki Futis eli Super Jefu. Pitäisiköhän mun ja Laren aloittaa tällä kertaa? Joo, antaa. Kauhaa. Seniorit eli voittajat aloittaa nyt. Joo, joo. Siis kyllähän me nyt ainakin joholla ihan selvästi ollaan tässä. No niin, tää me voitetaan oikein. No niin. Ja nyt on seniori aika loistaa. Nyt lähtee. No niin, klikit. Ja sit, panokaa nappia. Okei, mä painan. No niin, ja sit lähti aika. Oi, 300. Oho, mitä on 300 jo nyt? 500. 7. Ui, 900. No kyllä. Oi. 2100. Täällä on vetävä 10. Oi. Noin, 2900. Ja nyt on 10 sekkaa aikaa vielä. 3200. 3500. Häh? Oi. Tää on ihan hulluja. 4400. 4000. Ui. 4900, se loppui jo se aika, hei. 4900, toi oli nyt kyllä, ette... toi oli noniin, suoritus. Yes. Nyt se voit. Noniin, nyt Felix ja Samppa, juniori. Lähtee nyt. Aika ja nyt heitellään. Mitä, niillä on nyt jo 600? Tonni 800 jo. Okei, 40 sekkaa aikaa. Marja, mä en tiedä mitähän tästä nyt oikein tulee, me ei välttämättä... No. Meillä on nyt 26 sekkaa aikaa, 30 pistettä. Oi jes, no niin se oli hieno. Ei ne voi. Oi, mitä ihmettä. Ei, Samppa! Hei, nyt pallot takaverikkoon. Ei! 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 Se oli tasainen. Aina. Joka ikisen nää voi. Ei. Me voitettiin sen tää toinen, se tarkoittaa aina. Teillä on ollut vaan tämmösiä niinku tuurijutskia nää kaikki. Me voitettiin Ninjarata, siinä tarvii oikeesti taitoa.
Ja nyt mä oon täällä uudessa leikkipaikassa. Tässä oli ennen tää minigolfkenttä, mut nyt tässä on tämmönen leikkipaikka, missä on kaikki eri aktiviteetteja. Niin kyllä saa nähdä, mitä me keksitään täällä puolella. Näin. Tää on enemmän ehkä vielä niinku perheen pienemmille tarkoitettu. Mut täällä voi tehdä kaikkea siistiä kanssa. Ja täällä on pingispöydät tosiaan. Elikkä nyt lähtee Felix vastaan Lauri. Sen jälkeen lähtee Samppa vastaan mä. Miten tää pingis toimii, mä en yhtään tiedä. Okei, okay, no niin Lari, you can do this. Pallo on Felix. Eiku aha, oho. Mut eiku sun pitää voittaa tää. Sun pitää voittaa tää. Oi, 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 oi. Mä oon vähän kuumuttaa, mulla kamerasta alkaa loppua akku. Kyllä se ehkä riittää. Kauhean hyviä. No niin, kyllä. Elikkä 2-1. 2-2. Okei, no niin. Hyvä Lare. Oi, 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 oi. Ai, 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 ai. 2, Felixille. En mä tiedä. Ei! Ei onnistu. 6-2. Ai, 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 ai. Ah, 8-3. Kyllä sä vielä voit voittaa tää. Ah, no niin, nyt comeback. Ei! Ah, 10-3. Nyt on voittopallo. Yes. No niin. Come back, come back. No niin, 10-5. 11-5. No, se oli hyvä. Hyvä peli. Felix, sä lämmittely eikö? Joo. Elikkä nyt mä vastaan Samppa. Itse Samuel Blomqvist ja Markku. Mä oon ihan tosi huono piikiksessä, mutta no niin. No niin. Sit alkaa. No niin, katsotaan just näin. No niin. Ei se mitään. 2-1 joo. 2-2-0. Ei sitä ole. Nyt Mark vai tsemppiä? Ai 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 ai. Ei ole pingistä kyllä hirveemmin. No niin. Yes. Noi, noi, Markku, eka. Ei tullu lumet. Se on 20 oli... tapaus. Paljon se on? 6-1? 6-2. Aha, en, niin 6-2. Ai, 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 ai. Noin. 7-2. Hei! 7-3. Markku, sulla on vielä mahista. No, noin, osu. Ei. Siinä on oikeesti hullu palata. 9-3. Tuli yli. Ei lähtenyt ylöspäin. Ei lähtenyt ylöspäin. No niin. Joo. 10-5. No niin Samppa nyt finishaa. Noni, Markku teki se. Se päättyy samaan tilanteeseen kolmissa peleissä. Noni, nyt on pingikset pelailtu. Ja seuraava aktiviteettia kohti. No niin, ja seuraavana meillä on täällä näin foamiuintihaaste. Elikkäs tääkin tehdään joukkueessa. Pitää uida tuolta noin, tai uida ja uida, no kuitenkin tuolta noin tänne. Ja sitten täällä odottaa tiimin toinen jäsen. Ja ikään kuin viestissä, elikkä toinen tulee tuolta tänne. Ja sitten toisen pitää tulla täältä tonne. Ja sit katsotaan, että kumman joukkue vetää nopeammin. Lauri ja Felix aloittaa täältä näin. Ja mä ja Samppa autellaan tuolla noin. N, Y, T, N. Yes, Lore. Yes, hyvä Felix. Nyt Samppa äkkiä. Samppa menee. Samppa, äkkiä Markku tulee nopeammin. Mene Samppa. Hyvä Markku. Samppa. Tää on oikeesti vaikee. Millä tuntuu voittaa tää kisa? No. EMP. Siinä on foamuin nyt tehty.
Huhhuh, mikä urheilusuoritus. Pystyy melkein kävelemään tossa matkaa. Mitä? Mä en mitenkään. Mä oon kompuransia lihaipatolla. Mä syytän sitä, että nää puomit on niinku epätasaisia täällä jossain kohin, niin tota... Sen takia me ollaan hävittiin. Niin, no mut sehän nyt on vaan fakta. Häviää ja selittää. Huhhuh. Toi on oikeesti raskasta. Okei, eli nyt vuorossa Stick Challenge. Elikkä pitää... Felix, haluatko näyttää taas esimerkiksi Stickistä? Hyppy ja... Paikka. Joo, elikkä jalat ei saa liikkua tosta patjalta ollenkaan. Ja mehän tosiaan silloin 24H-challengeista tehtiin tää. Tän tapoin haaste täältä näin. Mut nyt on tiimeissä ja me tehdään nyt rampalta tähän patjalle. No lasketaan, että kenellä on... Niinku... Joo, mä voin selittää sen. Elikkä... Ai! Sorry bro. Okei, elikkä meillä on 4 temppua, jotka kaikkien pitää tehdä. Ja sitten niistä niinku kuluneista yrityksistä lasketaan niinku tiimin yhteinen tulos. Ja se tiimi, jolla on pienempi tulos, niin on voittaja. Joo, eli ekana temppuna meillä on voltti. YouTuberin voltti. Sampo, haluksä? Joo, sä voit aloittaa nyt. Ei, siinä meni yksi yritys. Siiskö enää kirjata ylös johonkin? Ei, kun me muistetaan. Ei muisteta. Mulla on kokemusta tästä. Kyllä. Siinä on Stikki. Okei, sitten, onko se, se on mun vuoro? Onko? Ei! Jalka liikahti. Ei! Kolmas kerta toden sanaa. Noin. Noniin, nyt Felixin vuoro. Ei! Ei! Noniin. No niin, sieltä kolmannella samalla kuin mullekin. Sitten Laren vuoro. Ei. Ihan liian pitkällä vai? Jep. Oi, se lasketaan, kyllä. Eli nyt ollaan tasoissa. 5-5. Ja sit seuraava. Seuraava temppu on tuplabäkkäri. Ja periaatteessa saa tehdä ihan mihin suuntaan tahansa, kunhan se on tuplabäkkäri. Eli voi tehdä vaikka UPV:nä tai sivuttain tai mitä nyt halukaan. Tästä lähtee tuplabäkkäri ensimmäinen yritys. Ei, jalka liikaa. Ei! One bonus. Ei! No niin, rival meni. Kyllä. UPV:nä vai ihan noin? UPV:n. Tehän me UPV:n. No ko? Paljon on. Mä koitan niin ekalla yrityksellä UPV:nä tän. Ui, se oli lähellä. Ehkä mun koitapa. Joo. Noni, toka. Toimista aika vaikeeta. Kyllä. Ei! Mä en tiedä saa niinkohan mä UPV:nä. Se on paljon helpompi UPV:nä. Ei! Nyt. Ei! Miten tää on näin vaikeeta? Voi olla, että kello näyttää tobber. Se vaikuttaa. Ei! 5 minuuttia. Nyt! Yes. Oh, no niin, yes. 8. 8. Nyt se on. Felixin vuoro. Ei. Okei. Okay. Yes. Ei. Ei. Lähi uima. No niin. Oliko toi 7? 7. Joo, 7. Nyt Lare vuoro. Ei. Onko UPV:nä? Kyllä. Kyllä. Nice. Mitä? Okei, elikkä nyt. Seuraava temppu. Half in. Ei. Mä en kyllä tiedä mitäkään multa tulee oikein. Ei. Ei. Samppa lähtee kohtaan täällä jotain ihan omaa. Nyt, please. Ei. Kannattaa. Ei, kyllä kannattaa. Se on, se on noiden joukkue. Katso.
Mä en oo ikinä varmaan tikannu hauskaa. En mäkään. Miksi? Ei! Tätä 10 on maksimi, ettei voi tehdä enempää. Okei. Okay. 10. Eli 10 on maksimi, että sen jälkeen ei voi tulla enempää. Jos ei lennä 10, niin sitten tulee 11 niinku yritystä. Monesko toi oli? 9. Eli nyt vielä Sampalle yksi yritys. Kyllä. No niin. Okei, eli 10. Sitten mun vuoro. Mä en yhtään tiedä mitään tästä tulee. Kunhan alle 10:llä saati on hyvä. No en tiedä saa. Joo. Koska tramppasukat niin läntää. Oi. No. Ei. Ei. Mitä tänne on vaikeen? Niin. Monesta on? Kahden. Niin nyt lähtee 9. Kaksi yritystä, niin sit se on 11. Joo. Ei. No niin, vielä yksi yritys, kun osaat tänne kyllä. Joo. Ei. Eli 11. Meillä on Manu kotiin. Tätä lasketaan. Vähän toi oli oikeesti vaikeeta. Ei. Mitä? Heti kun se oli halva. Mitä? Monesta oli? Kolmas. Mitä? No niin, Lari. Ei. Mitä? Kyllä! Jees! Eli nyt periaatteessa tasapeli. Tasapeli tässä half finnissä. Me ollaan yhdellä johdolla. Yhdellä? Kokonaan? Joo. Kokonaisuudessa. Hyvä Lauri! Kun mä oon tehnyt vaan 2 kai. Mä oon niin huono tässä. Onks mä tehnyt kaikkiaan muuten 2? Yli. Okei, ja vika temppu meillä on fulli. Oho! Ei kalla. Nyt mulla on kuumutukset. No niin, nyt Markku. Yes! Oh. Sampa, et sä toivon olla noin varma. Kyllä. Noin. Oi. Noin, tokalla. Ei ekalla. Yes! Ei! Ei! Yes! Ei! Yes! Noniin. Taas me hävittiin. Ei me hävitty koko peliä. Hävittiin. Miten niin? Me oltiin yhdellä johossa. Oltiinko me vaan yhdellä? Joo. Miten? Kahdella. No niin, video päättyy tähän eheen. Me seniorit ollaan liian vanhoja tähän. Saat liian vanhoja. Ihan liian vanhoja tähän näin. Vedin kaikki kahdella. Mä oon liian huono stikkaamisessa. Loppu paso. Joo. Mä kyllä tavallaan voitin tää stikkauspeliin. No. Jos yksi on. Kaikki tokalla yrityksellä. Mä vaan pilasin meidän joukkoja. No niin. Kiitos katsomisesta. Moro!